Timo, minkälainen on Forssan yhteislyseo? Forssan yhteislyseo on seutukunnallinen lukio, ylioppilaita jo yli 110 vuotta. Olemme lukio, jossa oppilaat viihtyvät, pääsevät ylioppilaiksi ja pääsevät jatko-opintoihin paremmin kuin valtakunnassa keskimäärin. Miten lukio on kiinni tässä päivässä? Lyseolla tehdään uutta opetussuunnitelmaa. Se tulee voimaan elokuun alussa, kun te tulevat ykköset tulette lukioon. Ilmainen toinen aste, ilmaiset materiaalit, kuvataidemuotoilulinja, urheiluakatemia, paljon kaikkea kansainvälisyyttä ja niin edelleen. Ollaan todellakin kiinni nykyajassa. Taina, miksi tulla juuri Forssan yhteislyseoon? Forssan yhteislyseo on seutukunnan lähilukio, joka tarjoaa monipuoliset opintomahdollisuudet niin liikkuvalle, lukevalle kuin luovallekin nuorelle. Lyseolainen kasvaa aktiiviseksi toimijaksi muun muassa osallistumalla koulun erilaisiin hankkeisiin, niin kotimaisiin kuin kansainvälisiin, Erasmus-hankkeisiin esimerkiksi, tai vaikka vaikuttamalla Lyseon opiskelijakunnassa. Riittääkö urheilevalle tai taiteilevalle nuorelle niin sanottu peruslukio? Lyseon urheiluakatemiassa se opiskelija voi lukio-opintojen ohella jatkaa oman lajinsa harrastamista tavoitteellisesti lähellä kotoa. Toisaalta kuvataide- ja muotoilulinjan opinnot vastaa laajuudeltaan ihan sen erityislukion tarjontaa. Ja aineiden lukiodiplomit puolestaan niin vievät kohti jatko-opintoja. Tero, kenelle lukio-opiskelu sopii? Lukio-opiskelu sopii sille, joka haaveilee jostakin semmoisesta ammatista, johon tarvitaan korkea-asteen opintoja, eli vaikka ammattikorkea- tai yliopisto-opintoja. Mutta lukio sopii myöskin sille, joka ei tiedä, mitä elämältään vielä haluaa, eli lukio voi tulla sitäkin miettimään. Ja toki lukio-opiskelu sopii sille, joka haluaa osata lisää. Täältä saa kielitaitoa ja täältä saa eri tieteenaloista tietää lisää ja sitten voi löytyä ehkä se oma juttu. Mitä lukio-opinnot vaativat? No, lukio-opinnoissa olisi ehkä tärkeintä se, että olisi se halu oppia, että olisi sitä motivaatiota siihen työntekoon. Sillä pärjää tosi pitkälle. Amo, millaista tukea opiskelijalla on mahdollisuus saada Forssan yhteislyseolla? Meillä Forssan yhteislyseolla tietysti sen lisäksi, että täällä on opetukseen liittyvät tukijärjestelmät ja systeemit, niin sen lisäksi meillä on myöskin opiskeluhuollon palvelut. Opiskeluhuollon palvelut täällä Forssan yhteislyseolla tuottaa Forssan seudun hyvinvointikuntayhtymä, niin kuin koko seutukunnalla. Ja täällä ihan paikan päällä opiskelijalla on mahdollisuus käyttää terveydenhoitajapalveluita, koululääkäripalveluita, koulupsykologipalveluita ja sen lisäksi mä olen sitten ammattiedustajana kuraattoripalveluita. Ja me ollaan kaikki täällä Forssan yhteisöllä. Meillä on tuolla huoltokerroksessa, missä on ruokailukin, niin siellä on sitten näitä myöskin opiskeluhuollon palveluita. Ja pääsääntöisesti opiskelijat hakeutuvat kaikkiin edellä mainittuihin palveluihin niin, että he varailevat itse ajan Wilman kautta, WhatsAppilla, tekstarilla, myöskin soittamalla. Mutta sen lisäksi, että opiskelija itse varailee aikaa, niin sitten tietysti voi olla, että on opettajalla tai ryhmänohjaajalla, jonkulla kotiväestä huoli jotenkin nuoresta, että sun olisi hyvä käydä jonkun kanssa juttelemassa, niin voi tietysti ajanvarauksen tehdä sitäkin kautta. Ja me tehdään täällä töitä sillä tavalla, että kotiväet, kouluväki, sen lisäksi tänä päivänä tietysti myöskin viranomaisverkostot on niin kuin meidän yhteistoimijoita. Että meidän kaikkien tavoitteena on, että opiskelija voisi mahdollisimman hyvin täällä Forssan yhteislyseon opiskeluaikana. Ja me ollaan yksi osanen tukemassa sitä. Eli sellainen kokonaisvaltainen hyvinvointi. Ja jotenkin näistä meidän palveluista mulla on aina tapana myöskin sanoa sitä, että ei tarvitse itse niin kuin pohtia opiskelijan nuoren sitä, että onko tämä niin kuin riittävän iso vai pieni asia, että voiko mä tulla tästä juttelemaan. Että se, että jos se jotenkin huomaa, että sitä mieltä painaa, niin sitten se myöskin
tulee, että me ollaan yksi opiskeluhuollon ihmiset, ollaan yksi mahdollisuus ottaa asioita puheeksi ja niin mietitään niitä sitten yhdessä. Eli se on niin kuin semmoinen rinnalla kulkijan rooli on vahvasti tässä meidän agendassa, että näin itse ajattelen. Nana, miksi kannattaa hakea lukioon? Nuori saa aikaa kasvaa ja miettiä rauhassa omaa tulevaisuuttaan ja lukiosta saa hyvät valmiudet jatko-opintoihin. Ja lukio-opinnot luo hyvän pohjan elinikäiselle oppimiselle ja lukiosta saa tietoja ja taitoja, joita nuori tarvitsee yhteiskunnassa ja tulevaisuuden työelämässä toimimiseen. Ja jokaiselle muodostuu yksilöllinen opintopolku omien vahvuuksien ja mielenkiinnon kohteiden perusteella. Suuntaa ja valintoja voi muuttaa opintojen edetessä. Mitenkä tänne yhteyslyseoon sitten haetaan? Lukioon haetaan yhteishaun kautta helmimaaliskuussa peruskoulun opinto-ohjaajan kanssa. Ja lukioon hakiessa pitää täyttää myös ainevalintakortti, johon merkitään ensimmäisen vuoden valinnat. Forssan yhteislyseoon pääsee, jos lukuaineiden keskiarvo ylittää 7,0. Lukiolle pitää tulla ilmoittautumaan henkilökohtaisesti perjantaina 18.6. tai maanantaina 21.6. Onni, minkälaista lukio-opiskelijan arki on? No, lukio-opiskelija-arki pohjautuu aika lailla semmoiseen omiin rutiineihin ja semmoisiin niin kuin hyväksi koettuihin opintotapoihin ja tietysti siihen, että joka päivä sinne kouluun menee opiskelemaan. Että mä sanoisin, että se on rutiini, että aamulla heräät ja menet kouluun ja tuut koulusta kotiin. Ja siis se avain, mikä niinku on niinku ero vaikka peruskoulusta, on se, että niinku vastuu siihen opiskeluun on sulla itsellä. Ja se, että on hyvät omat niinku rutiinit ja oppimismetodit ja niinku käyttää niitä, mitkä kokee itse hyväksi, niin ne auttaa tosi paljon siinä niinku lukio-opiskelussa. Ja täällä niinku musta tuntuu, että niinku yläasteellakin vielä niinku se opiskelu tapahtuu vähän niinku, että opettaja niinku kädestä vähän niinku ohjaa sua. Mutta täällä niinku se vastuu on siirretty sulle ja sä opiskelet lukiossa itseäsi varten, että se niinku työmäärä, mitä sä täällä niinku lukiossa laitat siihen niinku opiskeluun, niin se yleensä korreloituu siihen, minkä numeron sä vaikka kokeista saat. Mitä neuvoja sä antaisit nyt just kouluvalintaansa tekevälle ysiluokkalaiselle? No, mä antaisin sellaisen neuvon, että niinku, jos nyt vielä vähän empii, että kannattaako tulla lukioon, niin sanon ehdottomasti, että kannattaa tulla lukioon. Nimittäin täällä oppii niinku paljon kaikkea, niinku ihan kaikesta ja varsinkin siitä jutusta, mistä sä oot itse kiinnostunut. Että niinku, tää avaa ovet niin moneen paikkaan jatko-opiskeluiden kannalta ja muutenkin niinku, tästä tulee niin paljon hyötyä sulle elämässä. Ainakin itse olen niinku huomannut silleen, että kun on vaikka tietyille kursseille mennyt ja silleen miettinyt, että mitäköhän tämä juttu on ja ollut siellä, niin sitten on tullut silleen jälkeen, että vitsi, että tämä on niinku siistiä. Ja kaikkea muuta tällaista, niinku, että tänne kannattaa tulla, jos niinku vähänkään empii ja on niinku halua ja on omaa motivaatiota niinku opiskella, niin tänne kannattaa tulla. Tervetuloa Forssan yhteislyseoon!